Kukahan sieltä arvotaan seuraavaksi? Lähde on onnistunut yhden pilkkumaalin tekemään ja tässä on juuri Juho Lähde, joka on kauniisti ylänurkkaan 2-1 maalitekijänä. Kertakaikkisen upealla laakilla Juho Lähde. Maali on lähtee tämän kauden toinen ja miehen Veikkausliigan uran 7. maali. Lähde upottaa pallon ylänurkkaan ja nyt käy maalivahti Tuomas Peltonen kuumana ihan syystäkin. Vuoden 2007 Suomen paras poikapelaaja Juho Lähde, upea maali. Tässä vielä uudelleen parista kympistä. Hieno nilkan ojennus ja pallo maaliin. TPS johtaa tätä ottelua 2-1. Maalisyöttäjänä Jarkko Hurme ja maalintekijänä Juho Lähde. Loistava laukaus. Näin numerot muuttuvat, kun puoli tuntia on takana. 30.